Moi. Amerikassa presidentti Trumpin vaalivalheiden matkaan saattaman kongressin valtauksen julkiset kuulemiset kongressissa jatkuvat. Ranskassa oli parlamenttivaalit. Britanniassa pääministeri Johnsonin juhlimiset ovat pinnalla. Kaikkialla Euroopassa energian hinnan nousu, elintarvikkeiden hinnan nousu. Nämä ovat tämän päivän ykkösuutisia näissä maissa ja vähän maailmassakin. Ja itse olen huolissani siitä, että Ukrainan sota, Venäjän hyökkäys jää tässä liiaksi sivuun. Kuitenkin siellä Ukrainassa Venäjän kauhistuttavat sotarikokset jatkuvat. Venäjän aiheuttaman nälänhädän uhka jatkuu. Ja nyt on uhkana sitten se, että kriisi leviää Baltian alueelle, kun Venäjä jo uhkaa Liettua. Minä haluan, että Ukrainan tilanne ei unohdu. Siksikin puhun siitä tässäkin. Jotkut rauhanaktivistit ovat vaatineet, että pitää lopettaa aseiden toimittaminen Ukrainaan, koska nämä aseet yleensäkin ovat pahasta, ja aseiden toimittaminen Ukrainalle pitkittää sotaa. Aivan oikein. Jos Ukrainalla ei ole aseita, Venäjä voittaa sodan ja saadaan tämmöinen Pax Russia, Venäjän voitto ja rauha. Mimmonen rauha? Itsenäinen Ukraina tuhotaan valtiona, Ukrainan itsenäistä erillistä kansakuntaa ei enää olisi. Aivan samoin, jos talvisodassa suomalaiset olisivat lopettaneet puolustautumisen, jos meillä ei olisi ollut aseita, niin oltaisiin nopeammin saatu rauha. Mutta suomalaiset olisi karkotettu Siperiaan, osa olisi tapettu todennäköisesti Katynin metsässä ja Suomea itsenäisenä valtiona ei olisi ollut. Aivan vastaavalla tavalla, jos Neuvostoliitto ei olisi taistellut Natsi-Saksaa vastaan, jos siltä olisi loppunut aseet tai olisi vaadittu, että pitää lopettaa sota nopeasti, niin sehän olisi loppunut Hitlerin Saksan voittoon. Mitä kaikkea kauhistuttavaa siitä olisikaan seurannut? Tätäkö ne rauhanaktivistit todella tarkoittavat, kun puhuvat siitä, että sota ei saa pitkittää? Olen usein moittinut perustuslakivaliokunnan tulkintoja. Nyt pitää kiittää. Perustuslakivaliokunta nimittäin päätti eilen, siis keskiviikkona, että sellaisessa tilanteessa, jossa Venäjä käyttäisi ihmisasetta Suomea vastaan, eli kuskaisi tuhansittain niin sanottuja turvapaikanhakijoita Suomen vastaiselle rajalle tarkoituksena horjuttaa suomalaista yhteiskuntaa, painostaa Suomea, saada aikaiseksi sekasortoa. Sellaisessa tilanteessa väliaikaisesti ja poikkeuksellisesti kaikki itärajan rajanylityspaikat voidaan sulkea. Näinhän me olemme väittäneet, mutta moni asiantuntija ja moni muukin on sanonut, että ei, näin ei voida toimia, koska se oli vastoin Suomen perustuslakia ja Suomen solmimia kansainvälisiä sopimuksia. No ei olisi. Eli nyt perustuslakivaliokunta, joka auktoritatiivisesti tulkitsee Suomen perustuslakia, on lausunut hallintovaliokunnalle, että näin voidaan säätää. Tämä kertoo siitä, että juridiikassa, varsinkin valtiosääntöjuridiikassa, on yleensä aina kyse siitä, ettei ole olemassa yhtä oikeaa ratkaisua, vaan on kyseessä erilaisista tulkinnoista, joista sitten johonkin tulkintaan on päädyttävä. Nytkin perustuslakivaliokunta äänesti asiasta, vasemmistoliitto ja vihreät äänestivät vastaan. Heidän mielestään ei tämmöisessäkään tilanteessa voitaisi kaikkia itärajan rajaylityspaikkoja sulkea. Nyt moni tekee sen johtopäätöksen, että joo, se on politiikkaa, päivän politiikkaa, puoluepolitiikkaa, kun siellä nyt äänestettiin. Ei se ole näin. Kaikissa demokraattisissa maissa tuomioistuimissa äänestetään. Ja se, että perustuslakivaliokunta pyrkii yksimielisyyteen, on hyvä asia, mutta se, että joskus joudutaan äänestämään, on luonnollinen asia. No miksi sitten juuri vasemmistoliitto ja vihreät, jotka ajavat sallivampaa maahanmuuttopolitiikkaa yleensä? Siksi, että on aivan luonnollista, että perustuslakivaliokunnassa ja muissakin tuomioistuimissa myös tuomareiden tai tulkitsijoiden omat arvot, arvomaailmat, asenteet vaikuttavat näihin tulkintoihin. Ne on vaikeita punnintatilanteita ja totta kai
arvot ja asenteet vaikuttavat. Kaikki tietää, että perustuslakivaliokunnassa on varmasti näin, mutta sitä ihmiset eivät mielestäni riittävästi ymmärrä, että myös perustuslakivaliokunnan käyttämien professoriasiantuntijoiden omat arvomaailmat vaikuttavat. Niinpä kun meillä on esimerkiksi professoreita, jotka ovat ottaneet hyvin kiistanalaisia kantoja maahanmuuttopolitiikkaan, arvostelleet Suomen nykyisiä oikeuskäytäntöjä ja Suomen nykyistä maahanmuuttopolitiikkaa, niin totta kai näiden asiantuntijoidenkin arvot ja arvostukset vaikuttavat, kun he hyvin tulkinnanvaraisia säädöksiä joutuvat tulkitsemaan. Sitten aikanaan Euroopan ihmisoikeustuomioistuin voi itse asiassa päätyä erilaiseen tulkintaan kuin mihin me nyt kansallisesti päädyttiin. Tämä perustuslakivaliokunnan tulkinta oli hyvin tärkeä ja se laki on tärkeä. On tärkeää, että me lähetämme yksiselitteisen viestin Kremliin, että tällainen hybridivaikuttaminen, jolla mukaan saataisiin Suomi polville ja sekaisin, sellainen ei onnistu. Vielä meidän NATO-asia on nyt esillä huipparissa Natossa. Mä itse koen, että se ratkaisu ei ole Suomen käsissä, eikä Ruotsin. Se on Yhdysvaltain käsissä. Turkin ja Yhdysvaltain neuvottelut on ratkaisevia. Näin ollen. Meidän Suomessa pitää olla pää kylmänä, niin kuin jääauton kuljettajalla, ja odottaa ratkaisua. Uskon, että sellainen jossain vaiheessa aika piankin kuitenkin syntyy. Oikeastaan ei sitten muuta kuin kaikille oikein hyvää juhannusta. Näyttää tulevan tosi ihana ja lämmin juhannus. Moi!